No niin, Steven Rustin Pinotaasi, Steven Boschista, perhekellari, perinteet, oikeudet viinit. Tämä on tämän mukaan kuiva hedelmällinen, missä on myös kypsiä kirsikoita, marjoja ja pehmeät tanniinit sekä hellä luumunmaku. Pienissä ranskalaistynnyreissä on ollut 12 kuukautta. Joo, 14% ja 7,50. 2021 näin mä okay, tuossa. Tällainen perusviinin aromi. Ei paljon sanottavaa. Ehkä semmoinen hieman marjaisa. Vähän ehkä semmoinen tunkkainen jälkimaku. Ei kyllä lemppari, ei tää pahaa, mutta muistaakseni kuitenkin semmoisessa keskihintavassa luokassa niin olisin toivonut herkullisempaa. 3/5.